Ja Ekin laulun jälkeen tulee sitten diskohittimme, niin kuin aina. Se on Afrik Simonin uutuus, Playa Blanca. Una señorita guapa que canta la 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 por una mañana sola en la playa la la la. Nuorten matkustajien suosikkivaunu Kiskoteekki. Siis tämä ilmiö, jonka 70-luku toi, joka mursi erittäin pitkälle paritanssikulttuurin ja perinteen, oli tietysti diskokulttuuri. Niin sitten tavallaan alettiin korvaamaan sitä vaan, että kerta kaikkiaan soitetaan sitten vaan niin kuin levy. Samaan aikaan, kun tuli sitten disko myös, niin Siellä oli valkeat pöytäliinat, eikä siellä muutenkaan ollut hirveän vallatonta, mutta se mitä siellä tehtiin, niin siellä juotiin viinaa. Ei meidän aikana ollut oikein diskoa silloin, vaan meidän aikana oli upeata. Sitten myöhemmin vasta niin kuin disko korvattiin tällä niin kuin äänitetyllä musiikilla. Ja sitten ruvettiin valoja. Meidän aikana diskossa seurusteltiin aika paljon. Juotiin ja seurusteltiin. Istuttiin pöydässä ja juteltiin. Ja mitenkään tuolla diskossa paljon voi jutella siellä kauhean meno päällä ja musiikki on tällainen. Tuolla hankki jonkin värivaloa ja pallo, joka pyöri katossa. Okei, ja sitten lähdetään taas tähän suomalaiseen käännössouliin. Todella laadukasta sellaista, nimittäin Satu Pentikäinen ja mikäpä muu kuin iki-ihana vanha tutuksi käynyt menolippu. Jokaisellahan meillä on menolippu jonnekin, sinulla tällä kertaa parketille. Sirkku, minkä takia sä käyt diskossa? No tää on ainut paikka, missä voi tavata ystäviä. Mitä tää diskomusiikki sulle antaa? No se antaa hyvin vähän. Ehkä vähän sitä vaan, että mitä nykyisin kaikissa musiikkidiskossa soitetaan. Tilalle haluaisin vaihtoehtoja. Ehkä rockia ja joskus pelkkää kuuntelumusiikkia, jatsia ja semmoista. Ja se disko oli aivan hirvittävä, että sehän meni niinku tästä läpi. Ne ekat isot laitteet, kun diskoihin tuli, niin kyllä se oli ihan fyysisesti, niin se teki kipeätä. Alkuaika oli hirmu alkeellista, että joutui soittaa niin sanotusti. Mä soitin, mulla ei ollut omia laitteita muuta kuin kaksi levysoidinta ja nekin oli tämmöisiä puoliautomaattisia levysoittimia. Ja sitten mä lainasin bändeiltä niin kuin orkesterikaappia ja soitettiin yhden vahvistimen kautta sitten sitä musaa. Et siinä oli muutama valo oli sillä tavalla, että pimeäksi pantiin joku sali, että siellä oli joku mustavalo, UV-valo ja sitten joku sykedeellinen diaheiti ja se musa kaikki mikä tuli, niin se oli aika semmoista yläääni keskialuevoitosta. Siellä ei tullut paljon passoja ollenkaan. Porukka tykkäsi siitä ja sitten se homma koko ajan kehittyi. Tuli lisää valoja, tuli lisää ääntä. Vinyliltä soitettiin tätä musaa ja sen ajan niin levysoittimet oli aika kuitenkin alkeellisia, niissä ei ollut ei saanut painoja ja sitten parhaat nämä työväentalot, seurantalot, niin kaikki lattiapalkit oli tanssittu jenkalla ja polkalla katki, niin siellä oli suurin ongelma se, että neula ei pysynyt enää levyllä. Eli jouduttiin tekemään kaikenlaisia vippaskonsteja, kuljettaa hirveästi vaahtokumia mukana ja sitten jopa määrättyjä biisejä jopa 70-luvulla, niin jouttiin soittamaan C-kasetilla. Olla jokainen voi, mä sanon
ei ollut pelkästään levysoittoa, vaan se oli niin kuin juonnettua, että siellä puhuttiin mitä biisiä ja sitten esiteltiin uusia, että tämmöinen on tullut ja muuta. Eli vähän informoitiin ihmisiä musiikille, koska ne ei mistään muusta välttämättä saanut sitä ja monella ei ollut kotona levysoittimia eikä muuta. Ne oli niinku talvitamineissaan talviaikaankin, kun tuli kouludiskoja tai muuta, niin periaatteessa ihmiset ei edes riisunut niinku vaatteita, että ne oli niinku takit päällä siellä höyrys tanssilomassa. Pantiin kasetilta soimaan joku musiikki ja äkkiä meikkiä naamaa ja hattua päähän ja erilaista relettä varustetta ja sitten hypättiin siihen kehiin ja käytettiin siinä sitten niinku ne parhaat efektit ja se oli jengille semmoinen taas erilainen kokemus, että ne niinku koki sen homman, että tässä on todella jotain showta. Että siinä tuli vähän semmoinen artistileima, että mä olin niinku tiskiukka-artisti. Tuli tavallaan 70-luvun alkuaikana tuli niin sanottu tämä eurooppalainen purkka, eli Christie, Shocking Blue, nämä vastaavat. Ja sitten jonkun verran sinne ängettiin väliin 60-luvun soulia, Wilson Pickett, James Brownia. Ja porukka tykkäsi, oikeastaan kukaan ei tullut mitään toivomaan ja kaikkea mitä soitettiin, niin ihmiset oli tyytyväisiä. Mitä nuoret toivoo? Diskohumppaa, tietokoneella tehtyä. Jump jump. Voitko sä soittaa sellaista musiikkia, mistä sä itse henkilökohtaisesti pidät? Kyllä mä varmaan voisin soittaa ja hitailla pätkillä on tosiaan soittanutkin, niin kuin mä äsken sanoin, justiin Moody Bluesia, Santana ja kaikkea tämmöistä. Mutta ei oikein nopealla pätkillä, koska ei soul-musiikista löydy kovinkaan paljon semmoista, mistä mä itse tykkäsin. Sitten tuli enemmän sitten se jytäosasto ja sitten tuli aika rankasti tuo 70-luvun niin kuin heavy juttu ja sitten taas 70-luvun lopulla tai 70-luvun puolenvälin jälkeen tuli vielä voimakkaammin tuo diskoaika eli Beat Seas ja nämä muut vastaavat ja siitä se oikeastaan lähti se 70-luvun disko. Koske minua, koske hiljaa huutaa. Koske minua, koske hiljaa. Mä kaipaan. Koske minun, koske hiljaa huutaa. Sinut tahdoin minun, koske hiljaa. Ethän mene pois. Mä oon sun automaatti rakas. Ihan jos sitä puhutaan 70-luvun alusta, niin näissä kouludiskossa ja muuta, niin porukkahan oli silleen, että se ei ollut semmoista tanssimista, että se oli enemmän semmoista hyppimistä, että ne niinku kaverit keskenään, luokkakaverit keskenään otti toisia olkapäistä kiinni ja ne pyöri rinkiä ja ne hyppi ja jotkut yritti sitten siellä tanssia ja se tanssityylihän oli siinä suhteessa veikeä, että tanssijat kummattiin, että siinä oli 2 metriä tämmöistä hajurakoa ja sitten heiluteltiin hirveästi käsiä, jalat paikalla ja käsiä heiluteltiin valtavasti, että se oli aika vaarallista olla siinä jonkun tanssijan lähellä. Mutta siihen alkoi tulla järjestystä sillä lailla, että ilmestyi tällainen elokuva, tai se tuli markkinoille, kun on Saturday Night Fever.